Pro-Turbosta taas terve. Meille tuli muokattavaksi tämmönen Bemarin K26 Turbo, mikä oli ostettu isosta Britanniasta remontoituna versiona. Kotelot on ulkopuolelta ihan ok, puhallettu lasikuulilla puhtaaksi. Pakopesäkin on putsattu sisäpuolelta. Lisää puhallettuja osia. Ohjauskellot. Kompurasiipikin on ulkopuolelta ok, mutta sitten se on unohdettu ottaa irti ja puhaltaa sisäpuolelta. Takalevykin on ulkopuolelta ihan ok, mutta sisältä se on ihan... ei ole tehty mitään. Akseli on kans puhallettu ulkopuolelta puhtaaksi. Sisällä on karstaa eikä ole tehty mitään. Vanhat laakerit. Lämpölevyäkään ei ole otettu pois ja eikä ole tehty sille mitään. Laakeripesässä on karstaa sisäpuolella, kun sitä ei ole aukastu. On vaan tulpattu ja puhallettu ulkopuolelta puhtaaksi. Näyttää hyvältä, niin tällaisia ahtimia sitten myydään remontoitujen vaihtoturbojen hinnalla.